Tervetuloa aloittelemaan tätä iltapäivää. Ja meillä on nyt tässä rupeama edessämme, jossa on itse asiassa kolme tämmöistä niin kuin perusasiaa, jotka on suunniteltu uusille käyttäjille ja sellaisella mielellä, että ne, jotka ei ole aikaisemmin RAI-järjestelmään, ei ole kovin tuttuja sen kanssa tai on vasta aloittamassa, niin saisi jotakin kiinni tästä iltapäivästä. Ja sitten tietenkin aina koitetaan toimia myös sillä tavalla, että ne, jotka on aikaisemmin tehnyt, että nekin saisi jotakin kotievästä. Mä oon siis Harriet Finnesoveri edelleenkin, niin kuin aamupäivälläkin, ja mä toivotan mahdolliset uudet iltapäivän tulijat tervetulleeksi tähän iltapäivän RAI-seminaariin. Tulen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja olen tehnyt ihmisen elämän työrupeaman myös Helsingin kaupungille. Ja nyt aloitetaan tämä päivä tästä ymmärrä-asiasta. Ja mä katson tätä RAI-järjestelmää nyt sellaisesta näkökulmasta, että niin kuin miten ajatellaan asioita, miten voi omalla järjellä sitten resoneerata, jos tuntuu siltä, että nyt tuntuu vieraalta ja miten tässä pitäisi toimia. Että se on niin kuin se ajatus tässä. Sitten sen jälkeen tulee esitys, jossa Maija Hyttinen näyttää tarkemmin, että miten niitä arviointia pitäisi tehdä ja miten pitäisi täyttää ja miten kannattaisi toimia, että ne arvioinnit tulee täytettyä samankaltaiseksi. Ja sitten kolmantena isona aiheena on tämä, että no miten sitä sitten hyödynnetään. Ja mut saa keskeyttää. Itse asiassa on hyvä, jos teillä on mielessä jotain, niin kysykää. Voi olla, että mä oon suunnitellut, että mä sanon sen seuraavaksi. Mistä sitä tietää? Mutta voi kysyä. Mutta että mä koitan lopettaa vähän ennen kahta niin, että me voitaisiin muutama asia. Mullakin on mielessä asioita, mitä kysyisin teiltä. Mutta katsotaan, miten aika menee. Ja nyt ajatuksena todella on se, että on itse asiassa aika iso järjestelmä ja kestää pienen hetken ennen kuin hahmottaa, että mitä kaikkea tällä lelulla voi leikkiä. Ja voisi oikeastaan aloittaa siitä päästä, että tämä RAI on vähän niin kuin moottorisaha. Että ihmiset, jotka on tottunut hakkaamaan metsää kirveellä ja sahaamaan sahalla, niin arvioi sitä niin kuin sen työkalun kautta. Ja sitten kun yhtäkkiä saadaan moottorisaha, niin kannattaa varoa, ettei käy niin kuin norjalaisvitsien ihmisille. Että joku semmoinen ainakin 20 vuoden takainen norjalaisvitsi kulki sillä tavalla, että ruotsalaiset meni Norjaan ja esitteli moottorisahaa. Että he näin ja näin paljon sahaa metsää tällä moottorisahalla, että ei ole niin kuin 50-kertaisesti sen, mitä te tavallisella pokasahalla. No, norjalaiset innostui ja osti heti moottorisahaja, mutta metsä ei kaatunut yhtään sen enempää. Ja sitten kun ruotsalaiset meni katsomaan, että minkä takia sitä metsä ei kaadu yhtään sen enempää, ja kiskas sen moottorisahan käyntiin, niin norjalaiset kysyivät, mikä täällä hurisee? Mikä täällä hurisee? Niin varokaa, ettei jäi käyttöön RAIn kanssa samalla lailla, että otetaan käyttöön iso työväline, mutta sitten ei viiäkään niin kuin eteenpäin ja loppuun sitä, että mihin kaikkeen tätä voi käyttää. Ja se todellinen hyöty tulee sieltä, että käyttää niitä erilaisia käyttötarkoituksia. Mutta kun te aloitatte uutena, niin silloin joutuu aina aloittamaan alusta, koska askel kerrallansa. Kaikki ei saa kerralla. Että siinä täytyy vain niin pitää se paratiisi siintää silmissä ja tehdä järjestelmällisesti. No niin, tämän RAIn ymmärtämisen pohjaksi niin kannattaa varmaan käydä läpi tiettyjä asioita näistä näkökulmista. Tunnissa ei ole mahdollista sanoa kaikkea kaikesta, mutta mä koitan lähteä siitä, että miten tämä asia mielletään. Ja aloitetaan tuosta taustasta ja tarkoituksesta ja siitä, että mistä niin kuin oikein on kyse. No, kyse on itse asiassa aika yksinkertaisesta asiasta.
1950-luvun puolivälissä oli USA:ssa iso katastrofi erilaisten vanhainkotien hoidon laadun kanssa. Ihmisillä oli painehaavoja ja oli märkiä vaippoja. Sitä samaa keskustelua, mitä meilläkin käydään, ei päässyt ovesta ulos. Vanhukset voi huonosti. Ja sitten mediassa vatvottiin sitä, että onko nyt kyseessä huono hoito vai mistä oikein on kysymys. Ja silloin 80-luvun puolivälissä tehtiin laaja tutkimus Yhdysvalloissa nimenomaan laitoshoidon laadusta. Ja silloin kammattiin läpi kaikki ne 17 000 vanhainkotia, jotka silloin siihen aikaan kuulu vakuutusjärjestelmien piiriin, niin että vakuutus korvasi niitä hoitoja siellä. Ja sitten sieltä löytyi joukko erilaisia korjattavia asioita, jotka johti lakimuutokseen siinä maassa. Silloin tehtiin sellainen laki vuonna 1987, joka muun muassa USA:ssa kielsi psykoosilääkkeiden käytön ilman psykoosia. Tämä on ihan sama keskustelu, jota meillä käydään nyt. Että saako muistisairaille antaa psykoosilääkettä, jos muistisairas ei ole psykoosissa. Viimeksi, kun tästä asiasta on puhuttu, oli 16.3. WHO:n kokouksessa, johon osallistui 80 maata erilaisia ministeriön edustajia, joissa esillä oli se, että muistisairaus tulee ja vallottaa maan. Meillä on 47 miljoonaa muistisairasta. Ajatelkaa, Kanadassa on 35 miljoonaa asukasta. Meillä on maapallolla 47 miljoonaa muistisairasta. Miten heitä hoidetaan, miten heitä kohdataan, ei ole yhdentekevää. Me ollaan aivan saman kysymyksen äärellä. Ja siellä nostettiin esiin se sama kysymys, josta Rai sai alkunsa muun muassa, että saako muistisairaalle syöttää näitä psykoosilääkkeitä. Ja tämän seurauksena sit laadittiin sellainen instrumentti laitoshoitoon, jonka tarkoituksena ja tavoitteena oli auttaa henkilöstöä hahmottamaan niiden asiakkaiden tarpeita ja hoitamaan oikein. Ja Rai syntyi tästä sinne laitoshoitoon. Ja sitten ei mennyt paljonkaan aikaa, kun koko USA implementoi tämän Rain. Hän on edelleenkin siellä käytössä kaikissa osavaltioissa. Sitten siihen ympättiin niin kuin ylimääräisenä sellaiset kysymykset, joiden avulla voidaan hinnoitella myöskin hoidon hintaa. Mä sanon siitä jonkun sanan. Ja sitten, kun se oli levitetty joka puolelle silloin 90-luvun alussa, niin samaan aikaan ruvettiin rakentamaan näitä kotihoidon instrumentteja, suunnittelemaan psykiatrisen hoidon instrumentteja, ja tämä Rai rupesi laajenemaan muualle sieltä USA:sta. Ja niinhän tässä on sitten käynyt, että sitten vuosien saatossa niin tätä RAI-järjestelmää on käytetty niin kuin monessakin maassa. Joissakin maissa käytetään jatkuvasti, niin kuin meillä osassa Suomessa ja Kanada on tuossa mallina. Tämä tulee myös sinne internettiin, voitte sieltä napata ja katsella. Kanada on mallina ja USA:ssa on sitten käynyt sillä tavalla, että kaikki USA:n 52 osavaltiota, onko niitä muuten 52, kai niitä on, tuli nyt ihan niin kuin luonnostaan, että 52, mutta että kaikki osavaltiot käyttää Raita, mutta USA:ssa se on kansallista omaisuutta ja ne on jonkun verran muuttanut tätä laitoshoidon Raita. Siellä on vaan osa kysymyksistä enää samoja kuin mitä meillä on. Muualla maailmassa niin sitä instrumenttia ei saa muuttaakaan, koska se pyritään pitämään samana sen takia, että voidaan verrata sitten pitkiä puolin eri puolilta maailmaa. Ja sitten Kanadaa, jos katsotte, niin Kanada on ehkä se maa, jossa kaikkein ahkerimmin on aivan rutiini- ja arkikäytössä. Rai, siellä on näitä erilaisia instrumentteja, vaikka kuinka paljon alhaalla oikealla on näitä erilaisia lyhennyksiä, ja mä tuun niihin kohtaan, että mitä nämä kaikki nyt oikein on. Mutta arkikäytössä, rutiinikäytössä ihan niin kuin vanhuspalveluissa ja sitten tutkimuksen apuvälineenä ja suunnittelun apuvälineenä. Nämä on nämä, missä Raita paljon käytetään. Ja niin kuin mä sanoinkin tuossa jo, että silloin heti kun tämä Rai syntyi, niin silloin se tutkija konsortio, joka oli tehnyt sen alkuperäisen Rain USA:han, niin se täydentyi muiden maiden tutkijoilla. Mä oon itse tullut mukaan vuonna 1994 ja
sitten tällaisella laajalla kansainvälisellä joukolla on sitten pyritty niin kuin parantelemaan sitä RAI-instrumenttia ja tekemään siitä myöskin sellaisen, että se olisi soveltuva mahdollisimman moniin maihin. Se on niin kuin se tausta. No mikä on RAI? Siis mä oon pitänyt esitelmiä, siis tuntitolkulla puhunut suunvaahdossa, ja kun mä lopetan, niin sitten tulee joku eturivistä kysyä. Niin, mutta sä et sanonut, että mikä se RAI on. Niin mä ajattelin, että nyt mä sanon, mikä on RAI. No niin, eli RAI on tiedonkeruun ja havainnoinnin väline, joka on ensisijaisesti tarkoitettu asiakkaan palvelutarpeen arviointiin ja hoito-, kuntoutus- ja palvelusuunnitelman laatimiseen. Se on se, mihin tämä RAI on rakennettu. Ja niin kuin kaikki mittarit ja kaikki jutut, niitä pitäisi käyttää siihen tarkoitukseen, mitä on rakennettu. Ja kaikki muu, mistä mä tässä puhun tässä sivussa, se on bonusta. Mutta tämä varsinainen päämäärä on sen yhden yksilön hoidon parantaminen ja sen räätälöiminen sellaiseksi, mitä se ihminen tarvitsee. Se on tämä jutun juju. Ja ajatelkaa, tämä ajateltiin silloin 80-luvun puolivälissä. Ja nyt vuonna 2013 meille esimerkiksi Suomeen tuli tämä laki. Ja laki sanoo, että iäkkään asiakkaan palvelutarpeet pitäisi arvioida. Ja kyse on niin kuin ihan tästä samasta ilmiöstä, mitä haetaan takaa. Ja totta kai niin kuin meidän maa ja meidän sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmä on hyvin erilainen kuin siellä Atlantin toisella puolella, mutta ne ihmiset ja ihmisen tarpeet on samoja. Ja ne on ne ihmiset ja ihmisen tarpeet, jotka kannattaa kuulla. Se ei ole pelkästään niin kuin eettisesti hyvä asia, vaan ihan palvelujärjestelmän asianmukaisuuden vuoksi kannattaa kuulla. Ja mikä se RAI sitten on, niin se muodostuu, se on tämä kysymyskaavake, johon kuuluu RAI-käsikirja ja johon kuuluu hoitosuunnitelman apuvälineet. Et jos pitää rakenteena sanoa, että mikä se on, ei prosessina, vaan rakenteena, niin tämä on RAIn rakenne. Mutta tässä ei ole kaikki. Tuo, minkä minä olen punaisella maalannut, se on niinku se yksi RAI-instrumentti. Ja tämän apuna on sitten joukko supplementteja ja semmoisia pieniä lisäpalikoita ja seulontavälineitä. Mutta tämä, joka on tässä punaisella, niin se on niinku oikeasti yksi RAI-instrumentti. Ja sitten näistä RAI-instrumenteista muodostuu instrumenttiperhe. Ja jokainen perheenjäsen liittyy tähän päivän kakkaraan niin kuin yhdeksi osioksi. Ja se menee sillä tavalla, että toi keskusta, toi keltainen, ne on ne samat kysymykset, jotka kysytään aina kaikilta, joka ikiseltä iikalta. Kysytään, tai samat asiat, jotka havainnoidaan joka ikisestä iikasta. Ja sitten noi terälehdet on kullekin palvelutyypille ominaisia lisäkysymyksiä tai lisähavainnointikohteita. Ja silloin se menee niin, että esimerkiksi kotihoidon RAI on toi tossa. Siinä on ne keskiön kysymykset ja sitten on kotihoidolle ominaiset kysymykset. Ja mielenterveys RAI, niin kuin tämä psykiatrisen sairaalahoidon RAI, on toi tossa. Siellä on ne kaikille yhteiset kysymykset ja sitten ne lisäkysymykset. Ja samalla lailla voi ajatella vammaisista ja voi ajatella kuntoutusosastoista ja pitkäaikaishoidosta, laitoshoidossa ja näin poispäin. Ja sitten tämä koko päivän kakkara on tämä RAI-instrumenttiperhe. Tämä on RAI. Ja yleensä jossakin työpaikassa, missä te olette, niin te täytätte jotakin näistä versioista, joihin kuuluu tuo punaisella määrätty juttu. Sitten teidän työkaverit sairaalassa käyttää myös jotakin RAIta, mutta siinä on vähän erilaisia kysymyksiä sisällä. Mutta siellä on ne tietyt samat kysymykset, jotta saadaan hoitoketju hanskaan. Ja tämä on vuonna 2010 tehty slaidi, mutta se oli niin nätti, että mä päätin ottaa sen. Noin voi muuttaa, noita värejä pitää pikkusen muuttaa, että näitä on käännetty enemmän näitä RAIta. Mutta että kun meillä on näitä, ne on ne, niin kuin ne päivän kakkaran keskiö ja terälehdet nyt pistetty vaan peräkkäin tuohon. Ja jos ne halutaan pistää ketjuksi, niin siitä tulee saumaton hoitoketju. Koska se sama informaatio kulkee sen hoitoketjun läpi. Että tämä on niin kuin se juttu. Näin.
No, se bonus. Kun kaikki on tarkoitettu sen hoito- ja palvelusuunnitelman tekemiseksi, niin se bonus tulee siitä, että me maltetaan istua tässäkin salissa ja yhteisellä sopimuksella aina kirjata samanlaiset ilmiöt samalla tavalla. Ja nyt me tullaankin siihen, että kun RAISissa on määritetty esimerkiksi, että vuodepotilas on jotakin. Me ollaan puhuttu vuodepotilas täältä useampaan otteeseen. Määritetty RAISissa, että se on jotain. Ei se ole mikään Jumalan sana, että vuodepotilas pitää aina kaikkialla koko universumissa aina määrittää tällä tavalla. Ei siitä ole kysymys. Vaan kysymys on siitä, että me yhdessä noudatamme sitä sopimusta, että vuodepotilas määritetään tietyllä tavalla. Henkilö, joka viettää vuoteessa 22 tuntia vuorokaudessa tai kauemmin. Riippumatta siitä, kykenisikö hän nousemaan sieltä ylös vai ei. Se on se henkilö, joka makaa siihen sängyn pohjassa. Me ollaan yhdessä sovittu, että se on määritetty tietyllä tavalla, niin silloin, kun noista kysymyksistä eri tavoin yhdistelemällä halutaan tehdä jotakin mittareita. Esimerkiksi tähän mä oon piirtänyt nyt tuolla näitä RAI-kysymyksiä kaavakkeelta otettu esimerkiksi muistista saadaan kognitiomittari tai me saadaan laatuindikaattorit jollakin tavalla tai hoitoisuus jollakin tavalla tai joku toimintakykymittari jollakin tavalla. Kun me noudatetaan sitä sopimusta siitä, että me täytetään nämä kaavakkeet, me vastataan näihin kaavakkeiden kysymyksiin samalla tavalla, niin me voidaan luottaa niihin mittareihin. Kun se mittari vilkuttaa jotain, niin me tiedetään, mitä se vilkuttaa. Me ei tarvitse niin kuin ajatella, että no jaa, no noi on ehkä ajatellut sen noin ja me ollaan ajateltu noin. Tämä vuodepotilas oli aika hyvä esimerkki sen takia, että ihan hyvin joku voisi ajatella, että vuodepotilas on vain sellainen, joka ei pääse ulos vuoteesta. Mutta sitä ei määritetä niin. Se määritetään niin, että se on henkilö, joka ei nouse sieltä ylös. Niin, että hän todella maata pötköttää siellä. Häntä ei nosteta myöskään ylös sieltä. Se on vuodepotilas. Toimintakyky mitataan sitten toimintakykymittareilla. Se voi olla ihminen, joka ei kykene mihinkään, mutta hän ei silti makaa siihen vuoteessa. Meillä on yhteinen ymmärrys siitä, mitä me tehdään. Ja se on se koulutusta vaativa osio tässä. Ei täällä RAISissa ole jotakin järjen ylittävää sellaista jumalallista tietoisuutta, mitä ei olisi lääketieteen oppikirjoissa, hoitotieteen oppikirjoissa tai muissa oppikirjoissa. Täällä RAISissa on sopimus siitä, miten kirjataan ja sitten se tieto siitä, että kun on kirjattu näin ja on opeteltu, miten kirjataan, niin me voidaan käyttää ja hyödyntää tätä näin. Ja se auttaa eteenpäin. Uskallanko mä nojata näihin tietoihin, mitä täällä on? Joo, uskallat. Onko näistä hyötyä? Joo, on. Ja nyt me tiedetään, 15 vuoden jälkeen me tiedetään, että siitä on hyötyä, jos todella toimii näin. Ja siitä ei ole hyötyä välttämättä minulle, voi olla hyötyä myöskin minulle, mutta siitä on ainakin hyötyä sille henkilölle, jota se arvio koskee. Ja se on niin kuin sen numero ykkönen, että se ihminen, jota tämä tieto koskee, se hyötyy siitä, että tämä harjoite on tehty. Että se on niin kuin se ydin. Ja jos tuota rakennetta nyt ajatellaan, niin tämä rakenne on syntynyt asteittain ja vuosien kehityksen tuloksena, mutta tämä mahdollistaa tämä tällainen tapa työskennellä kokonaisten palvelujärjestelmien arvioinnin ja seurannan, ja tämä mahdollistaa kokonaisten kuntien ja valtakuntien suunnittelun, organisaatioiden suunnittelun. Mitä tässä organisaatiossa pitää olla, mitä meidän pitää osata, mihin me voidaan pyrkiä. Ja ehkä tämä on yksi niistä isoista asioista, joka tämän niin kuin rakenteen ja tämän prosessin, jota kohta katsotaan, niin mitä sen pohjalta voidaan niin kuin nostaakin esiin, että nyt kun me tiedetään, keitä meidän asiakkaat on ja minkä näköisiä tarpeita näillä meidän asiakkailla on, niin on sopiva hetki nostaa esiin se kysymys, että mitä me ollaan tekemässä. Mikä on meidän tehtävä tässä järjestelmässä? Se ei ole muuten ihan pikkukysymys ollenkaan. Mihin tämä meidän juna kulkee?
Nyt Anja Noro ei ole täällä, mutta totesimme molemmat, kun Arnold Schwarzenegger oli Suomessa, että me oltiin katsottu hänen haastatteluaan. Ja Arnold Schwarzenegger sanoi Suomen TV:lle, että hän on kiinnostunut johtamisesta. Ja hän otti sellaisen esimerkin esiin, että niin, että hänellä on semmoinen käsitys, että johtaa ei voi, jos ei ole tavoitteita. Ajatelkaapa nyt, jos teillä on maailman hienoin rocket science -lentokone, jossa on maailman hienoimman koulutuksen saanut pilotti, mutta se lentokone ei tiedä, minne se on matkalla, niin mitä sillä on virkaa? Se jäi mulle mieleen ja se jäi Janjalle mieleen, ja me tultiin siihen tulokseen, että tämä on hyvä kysymys. Tätä meidänkin kannattaa kysyä. Ja niinpä tässä on niin kuin vähän on niin kuin miettinyt siltä kannalta, että mitä me haluttaisiin niin kuin tästä asiasta sanoa. Meillä voi olla erilaisia ajatuksia, mutta meidän esimiehillä, meidän kunnilla, meidän poliittisilla päättäjillä on myös ajatukset siihen, mihin tämä hieno lentokone on menossa, jossa on näin osaavat pilotit ja muut. Palataan tähän. Ei lopeteta ennen kuin tätäkin on pohdittu. No, kun vastataan niihin kysymyksiin, mitä siellä tietokoneella on, näihin RAI-kysymyksiin, jotka tänne on kehitetty, niin ylivoimaisesti tärkein tapa vastata näihin kysymyksiin on havainnointi. Se on sen oma hoitajan havainnointi, mitä hän havainnoi siitä henkilöstä, jota arvioidaan. Hän voi haastatella ja hänen tuleekin haastatella. Se kannattaa olla vuorovaikutteinen tilanne, kannattaa puhua kavereiden kanssa, kannattaa puhua omaisten, läheisten kanssa, kannattaa katsoa kirjoista. Mutta se kaikkein tärkein asia on havainnointi. Ja kun mä äsken sanoin, että mitä itse hyötyy tästä, niin tästä hyötyy mielettömän opinpaikan. Omat aistit, näkö, kuulo, se mihin kiinnittää huomiota, se terästyy aivan toisenlaiseksi, koska vanhuspalveluissa se kaikkein tärkein oppi, mitä meillä kellään voi olla, ei tule kirjoista, vaan se tulee siitä, että me itse toimimme jollain tavalla ja sitten me opimme sen, että miten tälle henkilölle kävi. Hyötyköhän siitä vai eiköhän hyötynyt? Ja se analyysi sille, että mikä tässä toiminnassa hyödytti ja mikä ei. Ja se on se, joka rakentaa tämän kliinisen osaamisen. Ja kaikki me, jotka ollaan täällä salissa, niin me ollaan sen tekemisen äärellä, että on vaikea mitata, niin kuin mä sanoin tuossa aamupäivällä, kun joka tapauksessa vointi hiljalleen huononee, niin on vaikea mitata ja löytää sellaisia tuloksia, joissa ne ihmiset niin kuin välttämättä kohenee silmissä niin, että voisi nojata taaksepäin ja sanoa, hän parani. Sitä päivää ei niin kuin usein käy. Kyllä sitäkin käy. Mutta se oma havainnointi siitä, että mikä säilyy ennallaan ja mikä ei muutu, se on tarpeen. Valitettavasti muutokset usein on niin hitaita, että jos nyt pitäisi sanoa, vaikka sinun siinä eterivissä huivihartioilla, että rouva Matilda Möttönen, mitenkäs se oli viime maaliskuussa, että kykenikös hän silloin nostamaan itse sen lusikan suuhun vai ei? Niin jos mä itse joutuisin miettimään tätä, vaikka mä kuin hyvin tuntisin ne ihmisen, en mä enää osaa sanoa, että tapahtuiko se nyt maaliskuussa. Oliko se huhtikuussa vai oliko se lokakuussa, kun hän ei sitten, hän rupesikin tarvitsemaan sitä apua siellä WC:ssä. Ja mitä asioita tapahtui samanaikaisesti? Oliko hänellä silloin kipuja, oliko hänellä jotakin muuta? Se, että nämä on täsmällisesti kirjattu ylös, nämä auttaa katsomaan ja siinä oman havainnoinnin, sen oppimisprosessin tukena, jossa se oma kliininen osaaminen kertyy. No niin. Sitten mennään takaisin tähän hoitokuntoutus- ja palvelusuunnitelman prosessiin, josta me puhuttiin vähän aamulla. Ja nyt mä ottaisin esiin se, että mitä me ollaan tekemässä. Ja tähän päivään tullessa, niin jotenkin tästä on niin kuin mulle itselleni, tätä voi purkaa pienempiin, mutta mulle itselleni on niin kuin kiteytynyt kaksi asiaa, miksi me ollaan olemassa. Toinen niistä asioista on se, me ollaan olemassa sen takia,
että se henkilö, jonka tueksi me tätä arviointia tehdään, kykenisi toteuttamaan sen oman potentiaalinsa, mikä hänellä on. Se ei ole joku absoluuttinen päämäärä, koska siitä potentiaalista on jo kulunut peruuttamattomasti jotain, muuten he ei saisi vanhuspalveluja. Se on jokin yksilöllinen päämäärä, ja me ollaan olemassa sitä varten, että me autettaisiin sitä ihmistä toteuttamaan se, mikä heillä on, ja sitten me ollaan lieventämässä kärsimystä. Ainakin nämä kaksi asiaa on ne, jota me tehdään. Se on se määränpää, minne meidän maailman hienoin lentokone tällä tosi upealla pilotilla on matkalla. Ja sitten miten me tehdään? Me tehdään havainnoinen, me tehdään vuorovaikutuksessa. Se ei ole erillinen temppu, vaan se havainnointi tapahtuu kaikessa vuorovaikutuksessa, mikä meillä tämän ihmisen kanssa on. Ja tässä on se toinen niin kuin Rain semmoinen perussääntö, että jos pääsette pois siitä, että teillä on iso rykelmäraita, joita tehdään pam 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 näin peräkkäin, vaan teillä on koko aika joku henkilö, johon te erikoisesti kiinnitätte huomiota, ehkä kaksikin henkilöä tai kolme, ja se havainto on olemassa ja ne yhteiset sopimukset siitä, kuinka tämä rai tehdään, ne rullaa siellä teidän takaraivossa. Te olette oppinut ne jo. Te näette jo ovelta, kun joku tulee sisään, niin kuin yksi hoitaja sanoi kerran. Nyt kun mä oon vuoden tehnyt tätä, kun se uusi henkilö tuli ja kun hän rupesi puhumaan, mä näin heti, että se on CPS3. Ne mittaritkin lähtee kartoittumaan päästä, koska sä huomioit, ahaa, tää ei ole johdonmukainen, tää ei muista näitä pikkuasioita, tällöin. Sä rupeat näkemään ihmisistä asioita, joita aikaisemmin ei nähnyt. Ja tämä havainnointi on tässä tärkeä asia ja se kulkee mukana ja sitten tämä muu ja milloin, niin aika lailla tullessa olisi hyvä, että Raissahan on se, että viimeistään 2 viikon aikana, mutta kun te aloitatte uutena, te ette pääse tähän todennäköisesti. Se on iso nakki yhtäkkiä katsoa vaikka 2000 ihmistä niin kuin tuosta noin vaan. Että se tulee ajan kanssa, että ruvetaan arvioimaan ne uudet sitä myöten, kun ne tulee. Mutta se havainnointi on tärkeä ja siihen havainnointiin liittyy toinen asia. Se, mitä Raihin kirjataan, jolle ei aivan erikseen mainita. Se pitää erikseen mainita, muuten kirjataan aina se, mikä oikeasti tapahtuu. Ja tämä on niin kuin toinen semmoinen nyrkkisääntö, joka auttaa teitä eteenpäin. Havainnointi, kavereiden kuuleminen, oma hoitaja päättää ja sitten se, että mitä oikeasti tapahtuu. Älkää sotkeutuko siihen suohon, että havainnoidessanne rupeatte jo päättelemään, että niin, mutta sitten toihan johtuu siitä, kun se sai tätä lääkettä ja sitten sen jälkeen sen kävi noin ja sitten me annettiinkin tota lääkettä, jos se omainen olisi, niin ei se nyt tällä hetkellä ripuloisi. Ei sitä. Vaan te havainnoitte, ripuloiko hän vai eikö hän ripuloi. Ja sitten sen jälkeen, kun te teette hoitosuunnitelmat, te rupeatte miettimään niitä syy- ja seuraussuhteita. Mutta ensin katsotaan, mitä oikeasti tapahtuu. Ja näillä kahdella asialla te pääsette jo tosi pitkälle. Sitten, täällä on hoitajan apuvälineet, jotka niin kuin kannattaa saada käyttöön. Ja mä otan ensimmäisenä tässä nyt sen, että kun te olette havainnoinut 300 kysymystä läpi, teillä on mieletön tietovaranto. Ja nyt mä kappasin tästä tällaisen kysymyksen, että hyvä, nyt on havaintoitu esimerkiksi Matilda Möttönen, ja mä tuun kysymään, että hän on muistisairas, mistä tiedät, onko hänellä kipuja? Täällä ei ole valmista sellaista skeemaa, joka kertoo, onko kipuja vai eikö ole kipuja. Sitten kun tiedät, että on kipuja, sitten kysytään, että no onko kipuja usein ja kuinka vaikeita ne on ja niistä voidaan tehdä mittareita. Mutta se ensimmäinen kynnys on se, että pitää ymmärtää kirjata tänne Raihin, että onko kipuja vai ei. No niitä kaikkia muita havaintoja voi käyttää hyväkseen. Ja niinhän se menee muistisairaalla esimerkiksi, mutta menee muillakin. Ei kaikki, vaikka muisti olisi tallellakaan, niin välttämättä tunnusta, että heillä on kipuja. Niin miten se menee? Totta kai kysytään. Vaikka olisi muistisairaskin, niin kysytään. Kysytään vielä eri tilanteissakin. Ja yhtäkkiä saattaa henkilö, joka on unohtanut kaiken omaisensakin, niin sanoa, että juu, kyllä minulla täällä on.
siihen tarttutaan. Jos ei, niin eri tilanteissa katsotaan sitä käyttäytymistä. Ja mä otin tässä ihan niin kuin mielenkiinnon kohteeksi näitä RAI-kysymyksiä. Täällä on vaikka kuinka paljon sellaisia, että jos näistä monet vilkuttaa, niin silloin voi vilkuttaa tuolla omissa aivoissakin. Siellä on esimerkiksi masennukseen kuuluvia kysymyksiä. Onko tämä ihminen ärtysä? Suhtuuko nopeasti? Onko naama kurtussa? Itkeskeleekö tämä? Onko hän sellainen, ettei tuu oikein mihinkään aktiviteetteihin? Nämä voi tarkoittaa muitakin asioita, mutta jos näitä paljon niin tulee yhteen, onko täällä mielialan huononemiseen käytösoireisiin liittyviä asioita? Tänne on kirjattu kaikki käytösoirekysymykset, käytösoireiden muuttuminen huonommaksi. Onko päivittäinen suorituskyky huonontunut? Eikö tämä ota jaloilleen esimerkiksi yhtäkkiä? Näyttääkö siltä, että hän pitelee rintaansa, onko tämä kaatunut, onko tässä terveydentilassa tapahtunut jotain. Aina kun tulee akuuttisairaus, epäilkää kipuja. Akuuttisairauteen kuuluu yleensä kivut. Onko tämä kuolemassa tämä ihminen kotihoidon asiakkailla? Onko mitään viitteitä kaltoinkohtelusta? Ei vanhukset välttämättä kerro. Ne on niitä selittämättömiä mustelmia ja näitä muita. Onko joku haava jossakin? Huomaatteko te, miten pitkä litania asioita, jotka te olette muissa asiayhteyksissä havainnoineet, niitä voi hyvin käyttää päättelyyn ja niitä tulisi käyttää päättelyyn. Koko se tietovaranto, minkä keräätte, on teidän tukenanne sitä hoitosuunnitelmaa tehtäessä ja sen miettiessä. No sitten jos epäilette kivuja, niin näähän on näitä tämmöisiä vanhoja niksejä, mitä voi kokeilla, että jos on vaikka käytösoire ja te ajattelette, että sen takana voisi olla kipuja, kun sen ihmisen naamakin on kurtussa ja se niin kuin vähän vatsaansakin tuolla tavalla suojelee ja teillä on niin kuin useita asioita, mistä päättelette, niin aina voi tehdä sen, että sopii lääkärin kanssa, että annetaan kunnollinen kipulääke ja katsotaan, että auttaako tämä. Sehän on yksi. Aikaisemmin tehtiin niin, että annettiin laitoshoidossa esimerkiksi annettiin pieni morkkupalanen ja katsottiin, että loppuko huuto siihen esimerkiksi. No sitten toinen, joka auttaa tässä hoitosuunnitelman tekemisessä, on tämä CAPS. Ja tämä on nyt vähän tämmöinen viidakko, että kotihoidossa niitä sanotaan client assessment protocols ja laitoshoidossa on resident assessment protocols. Ja sitten kun näitä instrumentteja on edelleen kehitetty ja fiilattu, niin sitten ne on clinical assessment protocols. Protocols, mitkä protocols? Idea on, että nämä on hälyjärjestelmä, joka tulee sieltä niistä kysymyksistä, joihin te olette vetänyt ruksin. Ja kun te vedätte tiettyjä ruksivaihtoehtoja, niin tämä järjestelmä hälyttää teitä, että hoitosuunnitelmaa tehtäessä kannattaa ottaa huomioon tämä ja tämä asia. Ja tässä on nyt kotihoidon esimerkkinä se lista, mistä kaikista tällä hetkellä toi tietokone teitä tämän RAIN perusteella voi hälyttää. Ja nythän se on, joka tietoa lisää, niin se tuskaakin lisää, että näitä tulee sitten näitä hälytyksiä 5 tai 6 tai 7 samasta ihmisestä. Ja silloin kannattaa ajatella se niin, että ensinnäkin niitä käy katsomassa, mitkä kaikki hälyt järjestää. Mitkä kaikki hälyt hälyttää, niistä joiden taustalla olevat asiat te ihan varmasti tiedätte. Voitte tietysti hypätä ylikin, jos asioihin on jo puututtu, mutta tämä on 1000 taalan paikka miettiä siinä kohdassa, että onko tämä joku semmoinen niinku taustalla oleva iso asia, joka korjaamalla noi kaikki muutkin asiat tästä helpottaa. Ja mä pistin tuohon 2 esimerkkiä, että esimerkiksi sellaisia tapauksia on, mä oon itsekin kokenut, jossa hampaisto hoitamalla loppuu ärtymisoireet, loppuu käytösoireet, loppuu huutaminen ja loppuu painonlasku. Kun vaan tulee niin kuin ajatelleeksi ja katsoneeksi siihen suuhun, mutta RAIhan kannustaa katsomaan suuhun ja jos näyttää siltä, että se suu on varsinainen tallin tausta, niin se kannattaa siivota. Toinen on ärtyvyys, masennus, käytösoireet ja psyykelääkkeiden massiivinen käyttö. Voi lakata ihan kokonaan, kun ruvetaan miettimään, että miten tämä sosiaalinen elämä pannaan paikoilleen.
Että tässä kannattaa niin kuin käyttää sitä omaa järkeensä ja katsoa, että olisiko täällä yksi tämmöinen alustalla oleva, taustalla oleva asia, joka saadaan korjatuksi. Ja sitten mä otin yhden esimerkin tähän. Tämä on yhdestä aikaisemmasta kirjasta, jolla vaan niin kuin näytetään, millainen kuvio syntyy esimerkiksi kotihoidon näköön liittyvästä kapsista. Että nämä ei ole ongelmien yhteen listaamista välttämättä, vaan nämä voi olla hyvinkin monimutkaisia sitten nämä reseptit siellä takana, että millä tavalla se hälyteitä hälyttää. Mutta että niin kuin se perusidea on, että kun te sitten tietokoneesta näette, että tällä ihmisellä on nämä ja nämä ja nämä käpsit aktiivisia, niin käytte ne läpi ja lähette siitä, että jos te saatte eliminoitua nämä hälyt täältä pois, niin se asiakas hyötyy siitä sillä tavalla, että se näkyy hänen sekä elämänlaadussaan että toimintakyvyssään. Ja kuta useampaa te kykette auttamaan, sen paremmalta näyttää laatuindikaattorit myös, että te voitte laatuindikaattorin kautta seurata sitä omaa toimintaa. Kaikki perustuu siihen, että se yksilö arvioidaan, ja se yksilö arvioidaan niin oikein kuin mahdollista. No sitten sanon näistä uudemmista, näistä clinical assessment protokolleista, jotka me toivottavasti vihdoinkin saadaan käännetyksi. Me ei olla vielä käännetty niitä, mutta että jos joku on kiinnostunut ja haluaa englanniksi katsella, niin tuossa on kokonainen hoitajan käsikirja olemassa, jonka voi itsellensä tilata tai ostaa verkosta tai jotakin. Me ollaan Suomessa pyritty siihen, että tämä on teille tarjolla, jos te haluatte, niin ostakaa, mutta me ollaan Suomessa pyritty siihen, että sitä myöten, kun voimavarat antaa myöten, niin me käännetään kaikki niin, että ne on jokaiselle vapaasti tarjolla. Et ei tarvitse niin kuin laitoksen tai minkään paikan pistää rahoja siihen. Ja tämä on, mä sanon tästä sisällöstä sen verran, että täällä on sitten näitä tällaisia hoitajan hälyjä, jotka on samat hälyt, laitoshoidon raihin, kotihoidon raihin ja sitten sellaisille ihmisille, jotka asuu kotona, mutta ei ole palvelujen piirissä ja tulee syystä tai toisesta vaan sattumalta arvioiduksi. Ja sitten myöskin on olemassa semmoinen palveluasumisen rai, jota me ei ole koskaan käännetty, mutta tämä käy myöskin siihen. Ja ne on nämä samat hälyt, ja nämä on nyt sitten rakennettu, jos tätä haluatte katsoa, niin hoitajan apuvälineeksi sillä tavalla, että tässä taustalla on käytetty sitä valtavan isoa RAI-tietokantaa, joka on kolmessa paikassa tuolla USA:ssa, Bostonissa ja Kanadassa ja tuolla Australiassa, ja jossa on monien maiden RAI-tiedot, ja niistä on sitten katsottu, että mitkä asiat liittyy toisiinsa ja mitä kannattaisi tehdä ja mitä ei. Ja tämä tulee, tämä mun esitys sinne nettiin, niin sieltä voi katsoa. No sitten muutama sana mittareista. Hoitajan siis paras apu on ensinnäkin se, että hoitaja tekee sen arvioinnin ja ne erilliset kysymykset. Sitten on nämä kapsit, ja niitä kannattaa hyödyntää juuri tällä tavalla, kun sanoin. Ja kun te opitte näkemään, että millaisista ihmisistä mitkäkin kapsit tulee, niin se auttaa lisää sitä teidän omaa havainnointia. Tässä on muutama perusmittari, ja nämä perusmittarit on purettuna auki siellä THL-web-sivuilla. Mä panin sen osoitteen tuohon, ja sieltä voi koska tahansa, jos teillä on tietokone auki, niin sen kun menette sinne klikkaamaan ja katselette, mitä siellä lukee. Jos joskus teette jotain esitelmiä, niin siellä on se taustakirjallisuus olemassa ja näin. Mutta mä sanon näistä muutaman asian kustakin. Tältä näyttää se sivu, josta pääsette sitten klikkaamaan noihin sinisiin teksteihin. Mä sanon muutaman asian kustakin. Ensin tästä kogniitiosta. Se, että onko teidän asiakkailla jonkinnäköinen kognition vajaus, niin se on yksi ydinkysymyksistä ja tärkeimmistä ydinkysymyksistä, mitä ylipäänsä on olemassa sen takia, että te joudutte miettimään, kuinka paljon te joudutte tukemaan sen ihmisen itsemääräämisoikeutta ja kuinka paljon on sellaista, joka vaikka hän tekisi jotain hassuja päätöksiä, niin jos se kognitio on kunnossa, niin hänellä täytyy olla siihen oikeus. Ja nämä tulee näistä RAIN kysymyksistä,
Mutta tämä, kuten lähes kaikki mittarit, ja tämä on taas yksi semmoinen niin kuin nyrkkisääntö, on tämä mittari on semmoinen, että ei tämä kerro, onko ihmisellä muistisairaus. Se kertoo vaan, toimiiko järki vai ei. Aivan samalla tavalla nämä fyysistä toimintakykyä mittaavat mittarit, ei ne kerro, mikä sairaus tai vaiva siellä on takana. Ne kertoo vaan, että toimiiko keho vai ei. Ja sitä joutuu itse katsomaan sieltä takaa sitten ja miettimään, että mikä se selitys on. Ja periaatteessa vanhuus ei saa olla koskaan selitys. Kaikille toiminnan vajeille pitää löytyä muu selitys kuin vanhuus. Sitten jos ihan niin kuin pussin pohjaan mennään, mitään ei löydy vaikka kuinka kaivetaan, niin okei, tulkaa sanoa sitten mulle. Mutta muuten niin kuin se perusasia on, että ei tota niin... Ei vanhuus, vaan jokin muu syy, joka vie toimintakyvyn. Kannattaa muistaa, että terve 100-vuotias voidaan kuntouttaa, lihasmassa voidaan kuntouttaa, kantaluun tiheys saadaan kasvamaan, luuston tiheyteen voidaan vaikuttaa. Siis terveellä, hyvin iäkkäällä ihmisellä on mieletön kuntoutumisen potentiaali. Jos ei kuntoudu, siellä on muu syy kuin ikä. Tämä on niinku taas nyrkkisääntö. No tuossa näkyy ne kognitiomittarin kysymykset. Siellä on, onko tajuissaan vai ei, muistamiskyky. Tuo kolmos kysymys ei ole mittarissa mukana, mutta että päivittäiset päätökset on ja kyky syödä. Ja sitten ymmärretyksi tuleminen on mukana. Näitä arjessa suoriutumisen mittareita on monia. Opetelkaa ainakin yksi. Opetelkaa sen asteikko. Nolla on aina normaali ja sitten se voi, jos se on lyhyt asteikko, niin se voi olla 6 se maksimi, joka on kaikkein huonoin, se voi olla 28. Opetelkaa se asteikko, ainakin kognitio, ainakin tämä ADL, yksi IADL-asteikko, jos te olette kotihoidossa. Aloittakaa sellaisella, koska se näyttää teille, miten äijän kävi, miten teidän asiakkaanne käy. Tuleeko muutosta vai eikö tule? Mä en käy näitä erikseen, nämä tiedot on teillä täällä. Sitten mä sanon tuosta hoitoisuudesta sen verran, että katsotaan maksujärjestelmän kohdalla ihan lopussa tätä, niin mä sanon mitä siihen kuuluu. Mutta mä haluan nostaa tämän terveydentilan vakauden, jonka nimi on CHESS, niin mä haluan nostaa sen tähän erikseen sanottavaksi. Ja mitä siitä haluan sanoa, niin mä haluan sanoa, että mä oon itse, ajatelkaa, mä oon lääkäri, ja mä oon vasta viimeisen vuoden aikana tajunnut, miten voimakas, powerful, tämmöinen mahtimittari tämä terveydentilan vakaus on. Ja miten valtavan iso ennusteellinen arvo sillä on. Et tässä niinku helposti käy niin, että toimintakyky nielasee meidän ajatuksissa sen kaikkein tärkeimmän asian. Ja toimintakyvystä nimenomaan kognitio ja arjessa suoriutuminen. Mutta siihen kannattaa ottaa rinnalle tämä mittari ja mitä tämä mittari auttaa. Ja tässä kohtaa mä haluaisin nostaa kaikille niille, jotka on kotihoidosta täällä. Että jos tämä mittari rupeaa heilumaan niin, että se on jotain muuta kuin nolla, tässä on 0-5 on tämä skaala, 0 on erittäin vakaa terveydentila, ja jos tämä rupeaa heilumaan, tarttukaa niihin asioihin. Että tässä on yksi sellainen niin kuin solmukohta mittari, johon kannattaa tarttua, jos se on muuta kuin vakaa. Koska nämä on sitten niitä ihmisiä, joilla on riski juosta siellä päivystyspoliklinikalla ja jotka saattaa joutua sairaalahoitoon. Ja joissa mittari voi olla epävakaa. Ja kun pitäisi miettiä, että no kauanko tätä ihmistä niin kuin erikoispaapotaan, että koska hän on riittävän hyvässä kunnossa, että voisi harventaa esimerkiksi käyntejä, niin tätä voi käyttää apuna. Ja sitten on tämä palvelun tarve, eli MAPLE, joka mittaa määrällisesti palvelun tarvetta, mutta tämä ei ole suoraan hoitoisuusmittari. Tästä näkyy enemmän sellaiset, niin kuin voi sanoa, muutkin tekijät kuin hoidolliset, siis arkielämään, ADL:ään ja tähän päivittäiseen suoriutumiseen näkyvät asiat. Ne näkyy täältä, mutta sen lisäksi
tämä kuvaa myöskin sellaisia tekijöitä, jotka saattaa uuvuttaa omaisia. Ja siinä vaiheessa, kun mietitään, keitä siellä kotihoidossa pitäisi hoitaa, niin kyllähän siinä saisi olla tiettyä haastavuutta, että siinä on yhteiskunnallista järkeä siinä kotona hoitamisessa. Tätä voi käyttää sellaisessa avussa. Mutta sitten jos omaiset rupeaa väsähtämään ja MAPLE on 4 mittarilla 1-5, niin silloin se kannattaa ottaa tosissaan, siellä kotona on hoitamista. Se omainen ihan varmasti on uuvuksissa, että se on hänen haurauttaan yksistään, vaan siellä on asioita, joihin voi puuttua. No niin. Masennuksesta tämä on helppo. Jos mittarilla saa 3 tai enemmän, pitää epäillä kliinistä masennusta. Diagnoosin tekee lääkäri, ja tässä on aina niin, että jos se 3 kolahtaa lasiin, niin siinä kannattaa hoitotien keinoja lähteä käyttämään, vaikkei siinä välttämättä heti lääkettä aloitettaisikaan. Ja tuossa näkyy sitten ne kysymykset, joista tämä mittari koostuu. Ja kivun mä jo täällä puhuinkin tästä kivusta sen verran, että vasta sitten tämä mittari on tarpeellinen, kun te oikeasti tiedätte, että sillä ihmisillä on kipuja. Että se täytyy niin kuin löytää se, että, ja erityisesti muistisairaalla se voi olla tosi vaikeaa löytääkin, että onko hänellä kipuja vai ei. Ja sitten viimeinen on tämä painoindeksi, ja painoindeksi ei ole RAIN-mittari, niin mä en pura sitä auki, mutta se on yksi tärkeimpiä ravitsemuksen työkaluja, koska iäkkäillä ihmisillä painoindeksi alle 21 on jo sellainen, jonka pitäisi soittaa hälytyskelloja, ja painoindeksi 25-30, joka on niin kuin semmoinen, muhun vielä lisäätte muutaman makkaran, niin se on niin kuin se, joka on tavoitetaso vanhoilla ihmisillä. No meillähän on kotihoidossa myöskin ihan lihavia ihmisiä, on niitä laitoksissakin alle 10%, mutta semmoinen pieni pyylevyys on niin kuin se tavoite. Ja sitten. Tässä oli rakenteita, tässä oli työkaluja, mutta nyt tullaan siihen moottorisahaosuuteen ja niihin norjalaisiin. Eli jotta me saadaan kiskastua se moottorisaha täyteen, niin sen systeemin pitäisi kulkea niin, että se olisi tuloksekas. Et ensin tehdään tämä RAI-arviointi, ja sille teidän oma osastonhoitajanne, jos itse olette osastonhoitaja tai tämmöinen esimiesasemassa oleva henkilö, te varaatte sille henkilöstölle kullekin sen ajan, että ne voi tehdä sen RAI-arvioinnin, ja viedä ne tiedot sinne tietokoneohjelmaan ja ottaa sieltä ylös ne mittarit ja hoitosuunnitelman apuvälineet, mitkä juuri kullakin henkilöllä on aktiivisia, ja sitten tehdä se hoitosuunnitelma. Ja me ollaan jotenkin täällä Suomessa niin kuin vielä vähän tällä välillä, että me ollaan jo aika hyviä ottamaan kaikkia mittareita esiin. Mutta sitten kun me tehdään sitä hoitosuunnitelmaa, niin siitä tuppaa tulee semmoinen kaikkea hyvää kaikille toivoo Suomen hallitus ja Suomen kansa. Ja se ei niinku kauheasti hyödytä, jos ne voimavarat haaskataan siihen kaikkea hyvää. Pitäisi löytää, mitä just tälle ihmiselle otetaan, ja siinä ne auttaa ne rapsit ja kapsit. Ja ne, jotka on päässyt jo tähän maaliin, että se on oikeasti yksilöllinen se hoitosuunnitelma, eikä ahdistu siitä, että mulle ei lue täällä kaikkea mahdollista fraasilausetta hyvinvoinnista, vaan ollaan keskitytty siihen, mitä tämä ihminen tarvitsee. Niin sitten seuraa se seuraava hankala asia, no jestanpoo, että pitäisi katsoa, että toteutuuko se. Usein se tysähtää tähän. Ja Kaarina Raivio tulee puhumaan tästä asiasta ja tästä hyödyntämisestä enemmän. Mutta jos me halutaan maaliin, niin tämä kaikki 5 kohtaa pitää toteutua, myöskin toi vitonen. Ja kun ne rupeaa toteutumaan, sit me ollaan siellä. Ja silloin niistä tiedoista, mitä tänne on kerätty, on aikuisten oikeasti hyödyä myöskin suunnittelussa, ihan valtakunnan tason suunnittelussa. Mutta tämä prosessi pitää johtaa. Tämä koko prosessi pitää johtaa. Jos hoitajat on yksin tämän kanssa ja joutuu tekemään ne asiat jossakin välissä, siitä tulee tosi hidas prosessi.
Sille pitää varata se aika, se pitää miettiä, koska Virpi tekee, koska Marjatta tekee, koska Tuula tekee, koska Ulla tekee. Sopii yhdessä ja miettiä, että okei, no jos sä sitten vähän niin kuin väkkäät mua, kun mä teen tänään, niin mä väkkään sitten sua, kun sä teet ton. Näin. Muutama sana laatuindikaattorista. Mä en käy niitä läpi ollenkaan. Tää kuuluu kategoriaan kuinka ajatellaan. Laatuindikaattorit, jotka tässä RAI-järjestelmässä on, niitä on tarjolla enemmänkin kuin me käytetään, mutta ne on asiantuntijapaneelin valitsemia indikaattoreita ja ne kuvaa joko toivottua ilmiötä tai ei toivottua ilmiötä, jompaa kumpaa. Aika usein ei toivottua ilmiötä. Jokainen laatuindikaattori on matemaattinen suurenne, toimii niin kuin mittarit toimii. Ja niitä pitää vähän niin kuin ajatella kuin mittareita, että ne ei ole koko totuus. Ja kaikkein paras arvioija laatuindikaattorille on se työryhmä, jonka asiakkaista se laatuindikaattorit on kerätty. Koska siellä tiedetään, mitä oikeasti on tehty ja mitä on jätetty tekemättä. Ja sitten jos näyttää siltä, että miksi meillä on näin paljon lääkkeitä, tai miksi meillä on näin paljon painehavoja, tai miksi meillä on näin paljon passiivista, niin sitten niihin kannattaa puuttua. Ja se puuttuminen tarkoittaa sitä, että jokaisen henkilön hoitosuunnitelma arvioidaan. Jos ulkopuolinen tulee arvioimaan, niin siinä on aina se riski, että se ulkopuolinen tekee virhepäätelmiä. Ja tämä tapahtuu sen takia, että kun me ei tiedetä, miten ne ihmiset, siis tämä RAI-järjestelmä ei tiedä, miten ne ihmiset valikoituu sinne asiakkaaksi, niin siinä valikoitumisprosessissa voi olla sellaista, joka tekee sen virhetulkinnan mahdollisuuden. Mä sanon, mitä mä tarkoitan. Esimerkiksi mä oon itse käynyt arvioimassa joskus aikana erään Folkhälsanin sairaalan. Ja sieltä löytyi sitten näitä laatuindikaattoreita kaiken näköisiä. Yksi osasto, joka oli tosi huono, kun niillä oli niin paljon painehaavoja ja katetreja. Niin kuin näin, kun ulkopuolinen katsoo, se näyttää tältä. Mutta kun sä sisäpuolelta katot, niin sä tiedät, että siinä isossa sairaalassa kaikki ne, joilla oli painehaava, ne pantiin sille samalle osastolle. Koska sillä osastolla osattiin hoitaa ne. Se oli hyvä osasto. Ja tällaiset sudenkuopat pitää olla tiedossa. Muuten tulee sanottuja höpöjä. Niin kuin oman arvioinnin ja laatuseurannan välineeksi. Ja sitten sellaista ei kannata haahuilla, että olisi niin kuin yksi luku, joka, niin kuin, jos olette lukenut sitä Douglas Adamsin Hitchhiker's Guide to the Galaxy, sitä liftaajan käsikirja, linnunradan käsikirja liftareille, niin siellä on maailman kaikkeuden tärkein luku on, Matti, oliko se 42 vai 45? 42. Niin me päädytään siihen, että jos yhtä lukua haetaan, niin se on 42. Repikää siitä, ei me siitä viisaammaksi tulla. Eli yhtä laatulukua ei voi tehdä. Laatu on aina suhteessa johonkin. Pitää tietää, onko se 42 hyvä vai huono, onko se iso vai pieni. Ja yleensä laatu pitää tarkastella monelta näkökulmalta. Ja se, että yksi asia menee huonosti, ei tarkoita, että joku yksikkö on roska, vaan siellä menee yksi asia huonosti. Sitten pitää katsoa toista asiaa. Siellä voi olla vaikka kuinka monta hyvää asiaa. Mutta kun me kehitetään laatua, me yritetään katsoa sitä laajalla spektrillä. Ja RAIhin liittyvällä laadulla on suora tekeminen meidän asiakkaiden kanssa. Meneekö asiakkailla hyvin vai huonosti? No sitten niillä indikaattoreilla on tietty rakenne, mittaa esiintyvyyttä tai ilmaantuvuutta, ne voi olla riskivakioituja tai olla olematta. Näin. Ja nyt mä sanon viimeisen sanan tuosta maksujärjestelmästä ja sitten me kääritään tämä kasaan. Tämä on nyt hoitoisuusmittari tavallansa ja tämä on sellainen mittari, että jokainen RAIn asiakas sijoittuu tässä kehikossa johonkin ruutuun. Mä oon ottanut tahallani tähän tämmöisen vanhemman version, jota me ollaan käytetty ajat sitten. Mutta että tämä niinku kuvaa tätä RAIn mittareiden monimuotoisuutta, että tämä järjestelmä testaa ensin tuolla ylhäällä vasemmalla olevaa tota laatikkoa, täyttääkö ihminen sen kriteerit, se arvioitava. Jos ei, niin se holahtaa suoraan tänne alemmas, se ei mene tänne.
Ja sitten ekat kriteerit tässä järjestyksessä, jotka se ihminen täyttää, vaikka leikisti toi, niin sitten se pysähtyy niinku tähän ja rupeaa testaamaan, että kuuluuko se ihminen tohon laatikkoon vai tohon laatikkoon. Ja jokaisessa laatikossa on numero, ja se numero tulee sen perusteella, paljonko hoitajien aikaa on mennyt tämän laatikon kriteerit täyttävään ihmiseen. Ja se hoitoisuus tulee sieltä, ja koska RAIssa yksi tekotarkoitus, minkä takia tämä RAI on alkujaan tehty, on nimenomaan maksujärjestelmän luominen, niin tämä laatikosto on luotu sitä varten, että voitaisiin arvioida eri ihmisille eri hinta. Tätä voisi käyttää palvelusetelin pohjana esimerkiksi, jos haluaa. En tiedä, onko Suomessa kukaan käyttänyt, en ole kysynyt, kun nyt mä oon just sitä asiaa tarkastellut, mutta että tätä voisi käyttää osastojen hinnoitteluun, ja sitä on jonkun verran tehtykin meillä Suomessa. Mutta jokainen henkilö saa oman henkilökohtaisen hinnan, ja sitten se idea on semmoinen, että se mikä kuuluu tähän laatikkoon on kiinni ihmisessä, mutta jos me tehdään maksujärjestelmä, niin se on sitten sopimus, että me sovitaan hinnalle semmoinen tietty haitari, että tietty osa otetaan tästä hinnoittelusta erikseen, se on kiinteä hinta, vaikka 40%, ja sitten 60% on sellaista, joka kerrotaan niin kuin kunkin ihmisen kohdalla tuossa laatikossa olevalla luvulla. Ja silloin se todellinen päivän hinta muodostuu siitä, että siitä tietty osa on aina sama ja tietty osa tuolla hinnalla kerrottuna. Ja USA toimii näin. Siellä ne maksut, ne vanhainkodit saa maksussa tämän perusteella. Mekin voitaisiin tehdä niin, jos me haluttaisiin, mutta en mä nyt tiedä, onko se niin välttämätöntä. Tuossa on se mielenkiintoinen asia, että tämä on yksi tapa, jolla voi myöskin katsoa kuntoutumista ja sitä asiakasrakennetta ja asiakkaiden tarpeita. Näin. Ja sitten tullaan takaisin siihen, mitä alussa sanottiin, että jos asiakkaille tehdään tämä RAI-arviointi, niin sitten sitä voi käyttää niin kuin osastotasolla sen oman toiminnan hyvyyden tai huonouden tai toiminnan haastavuuden arvioon. Meillä on näin ja näin hoitoisia asiakkaita, me tarvitaan näin ja näin paljon henkilöstöä. Tai sitä voi käyttää kunnan suunnitteluun. Ja nyt 2013han tuli laki, että kunnan pitää suunnitella omien voimavarojensa riittävyys. Ja tässä on nyt yksi sellainen mahdollisuus, jota apuna käyttäen voidaan suunnitella voimavarojen riittävyys. Ja tämä niin kuin varsinainen hyöty sitten palvelujärjestelmälle voi hyvin tulla sitä kautta, että se vanhuspalvelusuunnitelma tehdään, mutta tätä voi käyttää kilpailutukseen. Ja mä odotan todella innolla, että kunnat rupeaa kilpailuttaa laadulla eikä sillä rahalla. Tätä voi käyttää henkilöstömitoituksiin, tätä voi käyttää Valviran ja aluehallintovirastojen tarkoittamaan omavalvontasuunnitelmaan. Ja Valviran valvontasuunnitelmassa olevat, mitä he on sinne suunniteltu, niin se onkin toteutettavissa RAIssa, mutta ei paljon muulla. Ja nyt kerätään kasaan. Taidetaan pysyä aivan ajassa, tämä kuulkaa ristin arvoinen asia. Ja nyt katsotaan, että mitä tästä niin kuin kaiken kaikkiaan tuli kasaan. Tästä tuli kasaan se, että niiden ihmisten hoitaminen, jotka ei osaa ilmaista itse itseään, niin se on meidän käsissä. Se on haastavaa, se ei ole helppoa. Siitä on kirjoitettu paksuja oppikirjoja, miten milloinkin pitäisi tehdä. Ja huolimatta siitä, että me toimitaan parhaalla yrityksellä, mikä meillä on, voin ihan puhua vilpittömästi myös omasta puolestani siltä ajalta, kun olen tätä työtä tehnyt, niin silloinkin riski. Alihoidon riski on suuri ja ylihoidon riski on suuri. Ja me henkilöstönä ollaan ensikädessä velkaa sille asiakkaalle, että se asiakas saa mitä se tarvitsee. Mutta kun me ollaan pahus vieköön vielä velkaa sille kunnalle, että me tehdään oikeita ja fiksuja asioita eikä haaskata kunnan voimavaroja. Näinhän se on. Siinä raossahan me istutaan. Näin se menee. Tämä kuntoutumispotentiaalin versus lähestyvän kuoleman oivaltaminen, niin se ei ole aina hirveän helppoa.
Ja ihan EU-lakeja myöten sanotaan, että päätösautomaatteja ei saa olla, ja niinpä ei tämä raikaan päätä teidän puolestanne. Tämä tuottaa teidän päätöksiä varten apuvälineet. Ja se ei voi mennä niin, että kun rai tulee sisään, niin aivot matkustaa ulos, vaan se menee niin, että kun rai tulee sisään, niin sitten ne raivotkin vasta matkustaa sisään, koska sitten on kaluja, joilla ajatella. Et niin päin. Ja paras ja pätevä näyttö hoidon ja huolenpidon vaikuttavuudesta on saatu siitä moniammatillisesta arvioinnista. Ja tämä on yksi tapa siitä, kunhan se arviointi vaan perustuu niiden asiakkaiden mieltymyksiin ja tarpeisiin. Ja mä en tarkoita tällä sitä, että se asia tehdään aina just mitä se asiakas haluaa, mutta tehdään sitä, mikä siellä takana on sellaista. Se ei ole ehkä just Jetsulleen se asia, mutta jos voidaan toteuttaa hänen toiveensa, niin sitten toteutetaan. Ja sillä tavalla ajatellaan, että kun se asiakas on saanut ne omat voimavaransa hallintaansa, niin sitten me voidaan olla tyytyväisiä. Vähempää ei kannatakaan tyytyä, mutta siten, että sitä arviointia ei pidä jättää tähän. Se oli siinä.